Tervetuloa Inderes TV:n pariin, hyvät katsojat. Tällä videolla puhutaan analyytikko Atte Riikalan kanssa tuosta Fellow Financen ja Evelyn järjestelystä. Eli mikäs tässä on nyt niin kuin kyseessä, mikä tämä järjestely on? Joo, eilen saatiin tosiaan aika mielenkiintoisia uutisia kyllä Fellow Financen ja sekä myös Evelyn omistajien näkökulmasta. Että Fellow Financelle tietenkin vähän isompi juttu heidän mittakaavassa. Eli käytännössä siis tämä vähän monimutkainen järjestely kokonaisuudessaan, mutta siis Evelyn on nyt siis jakautumassa 8 eri yhtiöksi, johon toiseen jää tämä pankkiliiketoiminta ja toiseen sitä varainhoitoliiketoiminta. Ja nyt sitten Fellow Finance tulee näiden näkymin ensi vuoden alkupuolella sulautumaan tähän Evelyn pankkiliiketoimintaan. Eli Fellow Financen pörssitaival itsenäisenä yhtiönä päättyy ja se on sitten jatkossa siellä Evelyn pankkiliiketoiminnan kanssa jatkavassa yhtiössä, ja tästä nyt puhutaan tällä hetkellä työnimikkeellä Fellow Pankki. No niin, joo. No mitäs tämä järjestely tarkoittaa tuon Fellow Financen niin kuin kannalta? Joo, siis sehän on aika iso muutos nyt yhtiön liiketoimintamalliin, että aiemmin, jos mietitään, että yhtiö tuli pörssiin tämmöisellä fintech-kulmalla ja haastamaan uutena toimijana nämä perinteiset pankit, niin nyt vähän jopa ironista, että nyt yhtiö myös muuttuu itse pankiksi. Tätä on ollut kyllä havaittavissa fintech-toimialla yleisestikin, että aika monet lopulta näistä fintecheistä joko muuttuu jollain tasolla pankeiksi tai sitten pankit ostaa niitä tai tehdään tosi tiivistä yhteistyötä, että sinänsä ihan toimialan trendien mukaista. Ja no, yhtenä syynä siinä on, että tässä aiemmassa alustaliiketoiminnassa, jossa käytännössä Fellow Finance toimii pelkästään sen lainanhakijan ja sitten sijoittajan niin kuin yhdistäjänä ja ottaa siitä sitten vaan lainoista sen välityspalkkion pääasiassa, niin siinä se kaunis ajatus on, että jos se kasvu saadaan kulkemaan, niin sun tavallaan pystyt kasvamaan ilman, että sun tase kasvaa samalla, koska se muuttuu sen sijoitettavan pääoman siihen kuvioon mukaan, mutta kyllä se nyt tässä nykyisessä toimintaympäristössä vähän näyttää siltä, että se on aika haastava malli saada sitten toimimaan, tai ainakaan, että se kasvu saataisiin todella isoksi tällä mallilla. Eli nyt sitten tässä pankkimallissa niin pystytään sitten enemmän lainottamaan näitä lainoja sekä yritysten kulutuslainoja, niin oman taseen kautta, kun tulee tämä talletusliiketoiminta, niin se alentaa sitä pääoman kustannusta merkittävästi, mutta sitten toisaalta sulla se tase siinä samalla kasvaa. Eli sitä voi verrata esimerkiksi siihen, jos nyt Fellow Finance on tarjonnut sijoittajille käytännössä karkeasti haarukoitunut sitä 4-6% tuottoa, mikä on tavallaan pitänyt heille, ja siitä vielä sitten sen jälkeen pitäisi ottaa se oma marginaali siihen päälle, niin versus nyt sitten, jos käytetään näitä talletusvaroja, niin oletettavasti nyt sanotaan vaikka, jos maksetaan asiakkaille talletuksesta prosentti, niin on se sitten hyvin eri hintaista pääomaa, että tässä siltä osin hyvin erilainen logiikka, mitä aiemmin. Ja sitten tämä tarkoittaa nyt myös sitä, että toi korkokatteeseen perustava malli, no se on huomattavasti vakaampi tietenkin, että se ei ole niin syklinen sen suhteen, että miten se lainavolyymi kehittyy milläkin ajanjaksolla, koska sitten kun ne lainat on siellä omassa taseessa ja tuottaa tasaisesti sitä korkotuottoa, niin se muuttaa sitä dynamiikkaa myös, tulee huomattavasti vakaampi toimija Fellow Finance, mitä tähän mennessä on ollut. Vastapuolella on tietenkin se, että nyt sieltä se räjähtävä skaalautuvuus osittain poistuu, mitä tässä tavallaan on ollut aiemmin se keissin juju, että se myös sitten muokkaa aika paljon sitä, että miten tätä yhtiötä pitää sitten jatkossa tarkastella. Tässä vaiheessa vielä ollaan kuitenkin tämän järjestelun osalta aika alkuvaiheessa, ja näillä näkymin vasta sitten syksyllä saadaan esimerkiksi sulautumisesitettä ja muuta, että sieltä päästään sitten vielä vähän tarkemmin näitä lukujakin tarkastelemaan. Okei, no entä minkälaisiin asioihin tässä kannattaisi sijoittajan kiinnittää huomioon? Joo, siis se ehkä nyt se isoin on, että miten tätä Fellow Pankkia sitten jatkossa tullaan arvostamaan pörssissä, että jos tälleen kärjistettysti sanotaan, että Fellow Financea katsottiin tavallaan teknologiayhtiösijoittajan lasien läpi, fintech-lasien läpi, ja silloin ehkä nyt katsottiin vielä enemmän sitä liikevaiheen ja lainavolyymin kasvua, ja sitä peilattiin sitten esimerkiksi liikevaihtokertoimeen, koska tulosta nyt yhtiö ei vielä tällä hetkellä hirveästi tehnyt. Mutta sitten taas pankkimaailmassa, niin yleensä katsotaan sitten sieltä tasearvon kautta, että puhutaan price to book-luvuista ja PE-luvuista, näitä perinteisiä arvosijoittajan lukuja, niin sitten, että miten tavallaan tätä nyt ruvetaan tässä suhteuttaa, että
kun Fellow Finance kuitenkin ei sitä voi ihan rinnastaa perinteiseksi pankiksi, puhutaanko jostain neopankista tai muusta, joka on tämmöinen ketterä digitaalinen toimija, että sitä voisi ainakin mun mielestä argumentoida, että sille voisi tavallisiin pankkeihin nähdä jonkinlaista preemiohinnoittelua, ainakin tasearvon suhteen hyväksyä, koska todennäköisesti se kasvunäkymä on parempi. Ja nyt noita alustavia lukuja, mitä tuossa saatiin tuosta järjestelystä, että siellä nyt omaa pääomaa tulee olemaan sitten tässä uudessa Fellow-pankissa alustavan arvion mukaan reilu 30 miljoonaa, ja sille järjestelyn hinnoilla sen meidän laskemien mukaan se olisi semmoinen reilu 50 miljoonaa olisi ton, sen Fellow-pankin arvostus tuossa sulautumishetkellä, niin se tarkoittaisi nyt semmoista noin 1,6 price to book-kerrointa. No sitten, jos katsottiin eilistä Fellow Financen kurssin nousu, niin siitä se price to book olisi sen jälkeen ollut, jos se katsotaan sitä hintaa sillä, niin noin 1,7. Tällä hetkellä perinteiset pohjoismaiset pankit on noin hinnoiteltu noin 1,1 price to bookilla, ja samoin myös muut pohjoismaiset rahoituslaitokset, mihin ehkä parempi vertauskohta, niin siellä myös hajontaa niissä arvostuksissa on, mutta siellä myös mediaani on siellä pikkusen päälle ykkösessä, että nyt näillä alustavilla spekseillä niin meidän mielestä se arvostus on aika täyteen hinnoiteltu, mutta tilanne voi sitten tietenkin muuttua, kun saadaan tarkempaa informaatiota vielä sitten myöhemmin, kun tässä järjestely etenee, että tässä nyt tulee tämmöinen reilu puolen vuoden vähän odotteluaika sitten, että mitäs tässä sitten tapahtuu. Tosiaan näillä näkymissä olisi siinä ensi vuoden toisen neljänneksen alussa on kaavailtu, että saataisiin tämä sulautuminen maaliin. Että siinä vaiheessa viimeistään alkaa olla varmasti tarkemmin numerot ja muut näkyville. Joo, tämä hetki joudutaan nyt sitten odottelemaan. Joo. Okei, mutta kiitos kommenteista, Atte, ja lukekaa analyysejä, tehkää hyviä osakepoimintoja.